Olet sairaalalla. Vastaanotto on juuri tässä. Mene olen siitä. menossa ensiapuun. Mene siitä. Suksi vittuun mun autosta nyt. Missä on Suksi mun vittuun määränpää? mun autosta nyt. En tiedä missä olen ja kysyn minun määränpäätäni, joten voisitko ystävällisesti Mä kertoa missä Toin se on? sinut määränpääsi. Se näkyy tässä, että olemme perillä. Se on ohi. Suksi vittu mun autosta nyt. Se sanoi 7 Suksi tuumaa vittuun eteenpäin. mun autosta nyt. Se sanoi, että Suksi vittuun mun autosta nyt. miksi sinä huudat minulle? Koska sä et vittu lähde pois mun autosta nyt. Sinulla ei ole oikeutta huutaa minulle. Sinulla ei ole oikeutta... Yksi. Tee se. Tee se. Tee se. Sinä olet. Painu ulos! Vittu! Nyt! Älä huuda. Painu vittu mun autosta! Rauhoitu. Etkö sä saatana tajua? Ulos! Nyt! Sinä olet. Nyt! Sinulla ei ole oikeutta huutaa minulle. Mä voin vittu puhua sulle ihan miten saatana mä haluan. Oikeesti? Kyllä, minä vittu voin. Ja mulla on oikeus. Missä mä olen? Olet sairaalalla, missä sinun pitääkin olla, joten painu vittu mun autosta. Terve! Voitko ottaa hänet pois mun autosta?